se irti vai oli taas se vamma? Pääsi irti. Hyvän tärpi otti. Nyt tässä on vaikea, nyt kun ei näy yhtä mistä ne pystyy. Otan tuolta toinen. Ei mahu. Tuliko? Tää on iso. Nyt on perkele. Joo. Mullakin on joku. Tää on iso kuule. Tää on yli 30 helposti. Tää on mun... Ai. Nyt on iso. Nyt on iso. Kato. Siima tähän. Ottakaa te irti se. Mulla on itellä aika pahasti kaikki. Jes, 33 senttiä. Kohta nykäisee, hirmuinen pötkäilee.